Suomen alkoholilainsäädännöstä puhutaan tasaisin väliä Ainakin silloin, kun lakeja ollaan muuttamassa. Meillä kaikilla on varmasti omat mielipiteemme siitä, minkälainen olisi hyvä alkoholilainsäädäntö, eikä täydellistä lakia varmasti ole olemassa. Toisaalta Suomen alkoholilaki tuntuu varsin loogiselta ja selkeältä, ainakin jos vertaa moniin maailmalta löytyviin alkoholilakien outouksiin. Esimerkiksi Englannissa on laitonta olla humalassa baarissa. Lakihan on ollut voimassa jo vuodesta 1872, mutta kuten monia muitakin outoja alkoholilakeja, niin tätä ei oikeastaan valvota. Toisin on Nevadassa, jossa humalassa esiintyminen julkisesti tulee aina olemaan laillista, paikasta riippumatta. Tosin vaikka humalassa oleminen on laillista, niin toki voi saada syytteen humalassa tehdyistä rikoksista. Nebraskan laki on ehkä parempi kuin esimerkiksi El Salvadorin, jossa jo ensimmäisen rattijuopumuksen jälkeen voi saada kuolemanrangaistuksen. Tosin El Salvador ei enää toteuta kuolemanrangaistuksia, joten no, ehkä ihan hyvä. Yksi laki lisää jotain valvota löytyy Teksasista Yhdysvalloista. Siellä on lainuta juoda yli kolmea siemausta olutta seisaltaan. Mistä liesyöstä tämäkin laki on joskus aikanaan säädetty? Lain mukaan jossa ei taas ole laillista kalalle alkoholia. Vaikka tämä on toki totta, niin syy ei itse asiassa ole kalojen juopuminen, vaan lainsäädäntö, joka estää saastuttamisen. Suomessa on ollut jonkin verran puhetta happy hourin kieltämisestä ja mainostamisesta. Kielto ei kuitenkaan ole tunnusomasta vaan Suomelle. Muun muassa 11 Yhdysvaltain osavaltiossa happy hour-tarjoukset on kielletty. Monissa oudot alkoholilait listassa löytyy myös meille suomalaisille hyvinkin normaaleja asioita. Muun muassa se, että Ruotsissa vain systembolaget saa myydä vahvoja alkoholijuomia, tai vaikkapa se, että Taimassa alkoholin myymistä rajoitetaan kellonaikojen mukaan. Toki turistialueilla tätä ei välttämättä ihan noudateta. Joka tapauksessa maailmalta löytyy outoja alkoholilakeja ihan joka suuntaan. Jossain lait on hämmentävän sallivia, jossa on taas jopa koko alkoholin käytön kieltäviä, jopa sen kuolemanrangaistuksen uhalla. Vaikea sanoa, mikä on lainsäädännöistä järkevin tai toimivin, sillä aina joku on eri mieltä.